Kotityöpalvelujen osaamisalan suorittanut kodin huoltaja suunnittelee ja toteuttaa asiakkaan valitsemissa tiloissa ateria-, puhdistus- ja tekstiilin huoltopalveluja. Kodin huoltaja avustaa asiakasta päivittäisissä toiminnoissa ja erilaisissa asiointipalveluissa. Hän valmistaa kotiruokaa sekä suunnittelee ja toteuttaa perhejuhlapalveluja, toimii asiakaslähtöisesti ja tuntee erilaisten asiakasryhmien tarpeet. Ammattipysty Joensuu-palveluissa kodinhuoltajan opintoihin sisältyy ruoan valmistusta ja leivontaa opetuskeittiöissä, kodin perussiivousta, ylläpitosiivousta ja vaatehuoltoa opiskele todellisissa tilanteissa. Opinnoissa perehdyt asiakkaan avustamiseen päivittäisissä toiminnoissa ja asioinnissa. Asiakaspalvelua opit hoitamalla kokousjärjestelyjä sekä tarjoiluja. Toimitilahuoltajan tehtävät ovat monipuolisia ja vaihtelevat työkohteen mukaan. Tavoitteena on työ- ja asuinympäristöjen sekä muiden tilojen viihtyisyys, terveellisyys ja turvallisuus. Työt ovat erilaisia siivoustöitä, kokous- ja ateriapalveluja, asiakkaan avustamista ja kiinteistönhoitotehtäviä. Työpaikkoja sijaitsee monipuolisesti eri paikoissa, kuten esimerkiksi toimistoissa, kouluissa, päiväkodeissa, hotelleissa, sairaaloissa, kaupoissa tai omassa yrityksessä. Ammattiopisto Joensuu-palveluissa toimitilahuoltajan opintoihin sisältyy puhdistusaineiden, välineiden ja menetelmien opiskelua todellisissa tilanteissa. Vaatteiden ja tekstiilien huoltoa opiskelet oppilaitoksen pesulassa. Asiakaspalvelua harjoittelet tuottamalla kokous- ja ateriapalveluja sekä asiakkaan avustamista. Koulutukseen sisältyy työssä oppimista kotimaassa tai ulkomailla. Työ edellyttää hyvää psyykkistä ja fyysistä kuntoa, luotettavuutta ja vastuullisuutta sekä oma-aloitteisuutta. Kohti vastuullisia valintoja. Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuu-palvelut. Oppijoita ja työelämää varten.